No niin, terve Mikko. Moi, moi. Nyt on takana harjoitusottelu, sisäinen harjoitusottelu Edari vastaan RFA. Siinä vähän reppuheilu tuossa toisella jaksolla aika tiheään, niin mitä jäi matsista käteen? No ja tässä jumalaton määrä maalipaikkoja, tietysti tämmöisiä vähän pienessä askissa pelataan, niin tässä tulee niin kuin nopeammin tilanteita ja tulee vähän semmoisiakin tilanteita, mitä ei ehkä normikokoisella kentällä. Et paljon oli maalipaikkoja, pelattiin 65-70 minuuttia ihan äärettömän hyvinkin, hyvinkin ja niitä asioita, mitä haluttiin. Ja sitten aika hyvän kiiman sai toi vastustaja tuossa vielä lopussa, teki pari helppoa maalia, menetettiin ilman painetta pallo sitten siinä tuli hyvä semmoinen pikku raivali oikein tähän loppuun. Niin. Eipä siinä, että ei muuta kuin tästä eteenpäin ensi viikkoa, vaan aloitetaan kapi, että saatiin tärkeitä minuutteja hyvää feedbackia, että mitä me ollaan tehty ja vahvistaa, että ollaan tehty oikeita asioita ja menty oikeassa asioissa eteenpäin. Ja toki nytkin oli kaksi testipelaajaa. Joona Rahikka Hongan organisaatiossa ollut ennen ja Julius Järvinen Ilveksen organisaatioista, että nyt pitää sitten miettiä, että mitä heidän kanssa tehdään. Kyllä. Ihan ok esiintyminen heitä tänään. No tämä on Rovaniemellä joka talvinen puheena, että kentän koko, että minuuttejahan pojat tänään sai tietenkin alle, kyllä. Mutta siis tämähän on noin yli kolmanneksen pienempi kuin normaali jalkapallokenttä, niin kuinka paljon tämä pelillisesti antaa? Antaako tämä oikein mitään? No kyllä se antaa eri pelivaiheisiin aina jotakin. Totta kai pelin avaaminen menee vähän ahtaaksi ja kun sitä tilaa puuttuu. Mutta kyllä tässä niin kuin monia asioita pystyy aivan hyvin niin kuin pelissäkin harjoittamaan. Totta kai kaikkihan nyt se ymmärtää, kun se noin kolmasosa puuttuu. Et tilaa on silloin aika paljon vähemmän. Mutta tärkeää, että saatiin tässä semmoista intensiteettiä ja niin kuin pitempää niin kuin pelivauhtista kuormaa. Ja niin, että meillä oli kumminkin vaan 13 kenttäpelaajaa, ja sitten kun toi Miska sai pienen tällin, niin pienellä porukalla oli tarkoituskin, että saa paljon minuutteja pelaajat, että ollaan valmiita sitten viikon päästä pelaamaan niin kuin 90. No, kyllä. Sitten hypätään pikkusen eri aiheeseen. Suomen Cup alkaa ensi viikolla. Hirveästi ei olla pelaajauutisiakaan esimerkiksi kerrottu, niin onko tulossa mitään uutisia lähellä? No kyllä mä uskon, että me ensi viikolla päästään kertomaan jotakin mielenkiintoista. Joo. Tässä nyt on huomannut, että ollut jo muutama kerran niin lähellä, mutta on jäänyt piippuun, niin ei nyt vielä uskalla sanoa mitään varmaa enää. Joo. On niin kuin todellakin varmaa. Niin just. Ei oikeastaan jatketa vielä tuosta, niin tällä hetkellä kun toi korona jyllää maailmalla joka paikassa, niin minkälainen niin ylipäätään pelaajamarkkinatilanne tällä hetkellä on? Onko siellä vapaita pelaajia? No vapaita pelaajia varmasti on, ja tällä hetkellä tietysti se, että ulkomaisia pelaajia esimerkiksi testiin ottamisessa on niin kuin aika paljon haasteita, että pääsee niin kuin maahan ja ihan sitten niin kuin sopimuksen alasiakaan niin kuin näillä rajoituksilla, niin siinä on kyllä haasteita, että tuossa niin kuin johtaja Ilolla tekee järkyttävän määrän töitä niiden eteen. Et on tämä poikkeuksellinen tilanne myös siinä, että mitä pelaajia nyt niin kuin on mahdollisuus saada realistisesti. Et mehän nyt halutaan niitä tietysti mahdollisimman pian tänne Rovaniemelle. Kyllä. Mutta hyvä, ei tässä sen enempää. Ensi viikolla alkaa jo tosi pelit, joku jännittää. No eipä. Eipä, tässä on tärkeä harjoitusviikko edessä. Ne jännittää enemmän, että niissä saadaan hyvä laatu ja vaikutus sitten peli. Hyvä, kiitoksia Mikko. Kiitos. No terve Mikko. Morjesta. Se on sisäinen harkkamatsi ohi ja vähän näytti siltä, että pikkusen meni jokin tunteisiinkin tuossa pelillä. Joo, kyllä on toinen puoli aika oli aika surkeita meiltä. Joo. Ja siitä ei jäänyt kahta sanaa. Joo. Siinä vähän reppuheilu aika monta kertaa. Joo. Valitettavasti. Joo. No heilu sä sen toisenkin päättä, ei siinä. No kyllähän se molemmissa päässä. Joo. Mutta onhan se tietenkin peli vähän erilaista kuin tämmöisessä NR-kaukalossa pelataan. Et siinä niitä tilanteita pakostakin tulee aina. On. Onhan se ihan eri peli sitten, kun lähdetään tuonne ensi viikolla Pietarsaareen. Että siellä on varmasti isompi halli. Joo. Tiloja on enemmän. Ja... No just. Ja. En mä tiedä. Tämä on joka vuotinen jo sama ongelma. Joo, no niin, joka vuosi sama asia toistellaan, mutta niin.
Mikä on nyt Mikon tilanne? Katsojakin tulee vähän kysele. Meillä tuli uusi maalivahti Miika Mujunen ja meillä on tällä hetkellä vähän niin tämmöistä pientä kilpailutilannetta tällä maalivahtiosastollakin, niin onko Mikko sitä mieltään vielä taistaa itseänsä ykkösveskariksi? Kyllä me siitä lähdetään ainakin. Ei mitään, kyllä me varmaan potkitaan toinen toistamme eteenpäin tuossa nyt koko kauan ajan. Katsotaan, että kun kevät koittaa ja sarjapelit alkaa Helsingissä, niin kumpi on ykkönen ja kumpi kakkonen. Joo. Minkälainen maalivahtiporukka teillä tällä hetkellä? Se on uusi maalivahti ja uusi maalivahtivalmentaja. Erittäin hyvä, ainakin itse on tyytyväinen ollut. Joo. Että Lahden kaveri on ihan mukava muju siis. Ja joo. Että ihan hyvin tullaan toimeen ja koutsi on mitä parhain tällä hetkellä. Joo. En ole paremman kanssa ollut oikeasti. Joo. Mutta sitten ihan Mikon niin sitä omaa uraa tällä hetkellä. Onko tällä hetkellä niin täyspäiväinen jalkapalloilija? No en. En ole et täyspäiväinen työläinen tässä alueella. Joo. Että tehdään tätä sinne samalla ja jumppaillaan sitä kahta eri duunia. Joo. Pikkusenkin haastaa, onko työnantaja edelleen Veikkaus Oy? Kyllä vaan. Samassa firmassa ollaan edelleen töissä. Joo. Siellä tehdään hommia illat ja aamutreenataan täällä. Joo. Ja työnantaja on joustava? On erittäin joustava. Että se on hyvä, että se on molemmin puolista. Että joo. Kyllä nämäkin ymmärtää sitten, kun tulee muutoksia aikatauluun, niin sitten sanoo, että ei pysty töissä. Kyllä. Mutta ensi viikolla alkaa se tosipelit. Miltä se tuntuu? Onhan se mukava taas päästä pelaamaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Pitkä matka tulee olemaan taas. Joo. Aamulla aikaisesti lähti bussilla. Joo. Kuinka vaikeaa se muuten on pelaajalle? No okei, nyt oli tämä sisäinen arkki, mutta se mutta käytännössä on vain yksi treenipeli tuossa. Niin kuin todellinen treenipeli alla. Niin. No kävi ne pojat tuolla AC Oulua vastaan pelaamassa. Ja ne on saanut siellä jo vähän isomman kentän peliin, mutta en mä tiedä. Eihän saakka laittaa hauskan käteen ja hypätä askiin, jos semmoinen on. No. Ei, vielä tuosta kentän koosta kysyn, vielä kun tuo sanot, niin maalivahdin pelaamiseen, kuinka paljon se vaikuttaa tämmöinen pieni kenttä? Onko se vaan, että tilanteet tulee nopeammin vai onko se jotain muuta, mitä pitää huomioida? No, siinä just etäisyydet on ihan väärät täällä ja niin pitkät pallot, niin tuossa on tilaa avata tuohon keskelle, kun kaikki on niin kapeilla koko ajan, ei pysty pettämään leveellä. Joo. Että on se vaikeampaa täällä. Joo, kyllä kyllä. No. Mutta kiitoksia, kun ei mitään muuta kuin suihkuun ja syömään. Sauna ja suihku. Hyvä, kiitos. Hyvä, kiitos. Terve Kirille. Moro. Harkka matsi alla, mitkä on fiilikset? Ihan jees. Pääsin pelaamaan tuossa reilu 70 minuuttia. Joo. Ihan kiva tuntuu. Joo. Tuntuuko raskalta nyt talven jäljiltä ottaa enemmän minuuttia? No joo, kyllä se vähän tuntuu. Joo, kyllä. Mikä on nyt Kirille tällä hetkellä Kirillin suunnitelma? Siellä nyt olet tuossa edustuksen mukana ollut talvella ja nyt treenimatseissa, niin onko nyt ihan niin kuin edarin pelaaja tulevalla kaudella? Joo, varmaan. Joo, varmaan. Meillä on vielä pikkusen tekemistä tässä, että me saa enemmän kuin 200 vastauksia, mutta mutta millä se tuntuu, onko se hyppäys iso nyt ollut? Se viime kaudella, no Veikkausliigan debyytihän se teit viime kaudella jo. Joo. Taisi tulla 8 minuuttia. Mitä, ketä vastaan sinne? Oli SIK. SIK:ta vastaan ja pelasit kakkosta kanssa käytännössä koko kauden. Joo. Joo. Ja millä se tuntuu nyt valmistautua ykköseen? Ihan sama kuin viime vuonna. Joo. No. Totta kai nopeampi tempo. Joo. Ja tälleen, mutta ei mitään erikoista. No just. Milloin mihin sun itse täytyy eniten keskittyä nyt? No, mä veikkaan maalinteko. Joo. Olisi olla semmoinen. Joo. Mihin voisi keskittyä. Joo. Ja miten te Kirillin tilanne muuten, niin oot vielä nuori poika, niin onko se vielä pelaamisen ohella opiskeluja kesken? On. Mä tuossa Santasportilla opiskelen liikuntaohjaajaksi. Liikuntaohjaajaksi, joo. Onko niinku kaksoistutkinto vai pelkkä liikuntaohjaaja? Pelkkä liikunto. Niin just, ihan ok. Ja oot pystynyt sovittamaan opinnot ja harjoittelu ja jalloistusta. Kyllä. Joo. Ja ensi viikolla alkaa Suomen Cup. Yes. Miesten pelejä taas, mitkä on odotukset? No. Pääsee mahdollisimman paljon pelaamaan. Joo. Aina on kiva ottaa niitä pisteistä pelejä. Joo. No. Nyt tämän päivän treenimatsin perusteella, niin mitä on vielä
korjattavaa siinä vähän. Toinen puoli aika, niin vähän alkaa ne puheilu omassa päässä. No, en tiedä, mutta vähemmän riskejä olla jo heitä. Joo. Pelata helpompaa joskus. Joo. Ja tehdä enemmän maaleja. No niin, se on. Päästään vähän meidän tekemään enemmän. Niin. Se on simppeli kaava. Hyvä, kiitos kyllä. Yes, kiitos. Morjesta, Alex. Moi moi. Treenimatsi alla, RFA vastaan Edari. Joo. Mitkä on nytten legendaarisesti, mitkä on fiilikset? No ihan jees, totta kai vähän harmittaa, että päästiin jo kerran tasoihin ja jouduttiin vielä nöyrtymään, pari aika helppoa maalia annettiin ja sitten sit ei, vaikka noustiin vielä maalin päähän, niin ei sitten saatu tasoihin uudestaan, mutta kokonaisuuteen voi olla totta kai tyytyväinen ja on tuo niinku helkkari tärkeitä ja hyviä matseja sitten niinku meidän nuorille pojille, että pääsee pelaamaan niinku vähän niin kuin miesten pelejä. Se vääntää simpparoihaa ja luiroa ja kumppaneita vastaan tuolla, niin ne on niin kuin tosi hyviä. Joo. Niin kuin rahaa laittaisi pankkiin, niin kuin sanotaan. Joo. Sivusta kun katsoo, niin kyllä tämmöisen harkka, vaikka on sisäinen harjoitusottelu, että niin kuin pelataan vähän niin kuin kaveri kaveria vastaan, mutta kyllä siellä tunnetta näytti olevan kentällä kuitenkin. No ei, sitten oltaisi ihan väärässä paikassa, jos ei tunnetta olisi. Totta kai pitää tunnetta olla ja siitähän tämä jalkapallo koostuu. Joo. Me taistellaan ja tapellaan ja sitten taas pelin jälkeen ollaan kavereita ja mennään porukalla, mutta silloin kun ollaan vastakkain, niin silloin pitää olla reeneissä ja reenimatseissa ihan samanlainen tunnetaso, mitä sitten peleissäkin. Muutenhan me ei kehitetä ollenkaan. Joo, kyllä. Mikä on nyt RFAn tilanne? Tilanne on ihan hyvä. Meillä on muutama pelaaja toki loukkaantuneena, mutta siinä on se vähän reilu parikymmentä pelaajaa meillä ringissä. Toki osa B-junior-ikäisiä. Muutaman pelaajan kohdalla vielä auki, että mikä tulee sitten olemaan vähän niin kuin se ns. Tämän hetken lopullinen sijoituspaikka tai tämän hetkinen sijoituspaikka, että onko se sitten Edarin ryhmässä vai RFA-ryhmässä, mutta pyöreästi parikymmentä jätkää meillä, että ihan hyvä ja reenit pyörii 7-8 kertaa viikossa. Hyvä meininki päällä ja kiva ollaan saatu sovittua reenimatseja tuohon talvelle, niin ihan odottavaisin fiilin. Joo, koska tämä ensimmäisiä treenimatseja olisi tullut? Me mennään helmikuussa 20. päivä pelaan Olssia vastaan Ouluun. Sitten oli tulossa siinä OTP:tä maaliskuussa ja Herkulesta ja sitten vielä toisinpäin koko kolmikko, eli OTP, meidän Edari, Olssia ja Herkules. Eli 7 matsia tässä pelataan ennen kuin kausi alkaa. Onko ollut vielä toivottavasti valmiita. Onko ollut vielä puhuta sen tarkemmin, että kuinka paljon lähtee sun pelaaja tuonne Suomen kappia kiertämään? No se varmaan tuossa maanantaina aletaan tarkentaa, että ketkä sitten lähtee Suomen kappiin niin RFA-jätkistä mukaan ja minkälaisella määrällä sinne ylipäänsä mennään. Joo, hyvä. Kiitoksia. Kiitti.